Tervetuloa seuraamaan Uphill Skiing koulumatkasimulaattoria. Tässä nyt tehdään tässä siis. Vältellään jussipaitasta jäbää, oravia, karhuja. Kerätään HK sinistä ja kaljaa ja maitoa ja pullia. Come at me, bro. Pyöritään sitä. No. Kyllä mä menen tonne päin. Ei. Tässä mun niinku painaa jotain, että mä menen samalla. Ei niinku liipasimia. Ei. Nyt mä pääsen tonne. Pointer. Ah, no niin. Tää kupa. No niin. Otetaan vähän hiljemmalle. Ei siellä kuule koulumatkalla mitään musiikkia kuunneltu. Hei. Ehkä me otetaan toi own trip. Jaha, customize. Threat amount. Vähän enemmän. Downhill steepness. No ylämäkeä pitää olla. Ja vähintään, no otetaan kilsa. Lähdetään kilsalla kokeille. Kouluun on kilsa. Mitä? Ei saa. Tässä hiihdetään koulu. Tai miksi täältä murtsikalla? Tällä niinku... Ei mitään. Miten mä kaivan alaspäin? Niin jalat meni. Mitä helvettä? Niin tässä voi tehdä näin. Okei. Nyt vedetään tonne ylämäkeen. Tähän on ihan fiksunut. Niin kun mä käännen tonne. Joo. Oikeastaan mitään kääntöä mihin mä menen. Se on kivi. Varotaan sitä. Käännetään sit ohittu. Ei vittu, orava. Sukset näkyy. Sä katto. No mä haluun kattoo sitä oravaa, mutta... Jos mä katon sitä oravaa, niin käy näin. Tää pojat on loppuun asti suljeltu nyt tähän. No, jos mä edessä. Tää on kuin ysäri. Ei kauan tää jatkuu. Tuolla on vittu jussipaitainen jätkä. Ai suuta, ai suuta. Onks tässä niinku... Kyllä tässä kuule... Latua saatana! Havuja perkele! Siis kuinka jyrkäs rinteessä kuin downhill steepness? No ylämäkeä pitää olla. Rrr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 
Missäs mä nyt oon täällä pelialueella? Missä on? Mutta täältä ei ihan... Ihan ehkä se fiksu jo, että... Kuinka jyrkkä tää on? Kuka näitä laittaa oikein näitä? Älä tuu päälle, perkele! Niin asti. Tää kattomalla ohjaaminen ei oikein toimittais VR:ssä. Kyllä nyt niinku... Mä haluaisin kattella ympärilleni. Notaristus! Notaristus? Ei, jos mä haluan katsoa, mihin se meni, niin se ei oikein onnistu. Pidetään kädetkö? Tästähän nyt tässä on se niinku urtsikka. Toista yhtään lisävauhti. Onneksi mulla on ikkuna kiinni, kukaan ei näe. Rrrrkäles! Mä olisin halunnut katsoa, missä se... Siis miksi on tankki? Oraa pois. Siis millainen koulumatka teillä oikein on? Ei se... Taristus, ei! Toinen tankki, ei mitään helvettiä. Missä se alamäkiosuus on? Se niinku nyt! Ei! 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 Miten mä katon tonne, niin mä... What? Ei mun koulumatkalla ollu ufoja. Mut... Taristus! Jumala!
Kuka? Onneksi on laittanut mitään 25 kilsaa, saatana. Karru perkele! Ei mitään helvettiä, nyt tuleeko pelaa uudestaan. Voin sanoa, että en ole kyllä hiihtämässä enää metriäkään. Mut hei, jos yhtään kiinnostaa, niin 499 oli Steamissa ja oletettavasti suomalainen, suomalaista tekoa, kuka muutenkin suomalaisesta kouluhiihdosta peliä. Mut hei, muistakaa like. Pitäis muuta tässä niin kauan aikaa, hei. Hei, joo nyt muistakaa like, hype ja subscribe. Jossain tossa.